Syke nousee, väsymys alle... Väsymys vähenee. Moikka! Tässä videossa mä haluan puhua teille vähän vakavemmasta aiheesta, mitä mun kanavalla ei hirveästi olla nähty. Ja meidän aihe on tänään kofeiini ja mun riippuvuus. Mä haluan kertoa teille mun omia kokemuksia, mutta kertaan vähän ensin kofeiinista faktatietoa. Okei, eli kofeiini. Se on maailman käytetyin piriste ja sitä löytyy muun muassa kahvista ja energiajuomista. Myös virtuusjuomissa on kofeiinia ja todella monessa muussakin asiassa. Kofeiinipitoisen juoman jälkeen sun syke nousee ja sua väsyttää vähemmän, mutta about tunnin päästä sun syke palaa taas normaaliksi. On tehty myös tutkimuksia, missä on huomattu, että kofeiini vaikuttaa positiivisesti suorituskykyyn ja urheilusuorituksiin. Mutta kaikilla on haittapuolensa, nimittäin niitä löytyy. Liiallinen kofeiini aiheuttaa levottomuutta, no sit se aiheuttaa sitä riippuvuutta, sit sun sydänkohtausriski suurenee, tulee näitä verisuonitukkoja, mitkä nostaa sitä sykettä. Ja korkea syke saattaa aiheuttaa liiallisen hikoilun, ja siitä lisää myöhemmin. Ja sitten näitä liiallisen kofeiinin vaikutuksia saattaa nähdä yleensä niillä ihmisillä, ketkä juo noin about 5-10 kuppia kahvia päivässä. Ja sitten on myös puhuttu siitä, tai se on vähän niin kuin semmoinen juttu, että kahvi aiheuttaa hampaiden kellastumisen. Hammaslääkäri Mervyn Druyan kertoo, että hampaiden kellastuminen kahvista ei pidä paikkaansa, nimittäin nimittäin valkaisevalla hammastahnalla sä saat värjäytymistä pois noin 90%. No mutta nämä Jonneen rakastamat energiajuomat, jotka siis on niinku tullut suositummiksi koko ajan, tekevät todella huonoa hampaille, koska energiajuomat poistaa kiillettä, kiilon heikentyminen aiheuttaa hampaiden vihlomista ja hampaiden kellastumista ja niiden ulkonäkö menee rumaksi. Ja sit myös hampaiden reikiintyminen lisääntyy, koska energiajuomissa on ihan sikana sokeria. Nimittäin 0,3 desilitraa. Se sisältää 14 palaa sokeria. Ja kofeiini on oikeastaan haitallista kaikille liiallisissa määrissä, mutta kofeiini on todella suuri riskitekijä lapsille, joilla on sairauksia, esimerkiksi diabetes tai mielialahäiriöt, sydän, munuais- tai maksasairauksia. No sitten vähän raffimpaa settiä, nimittäin energiajuomiin liittyy myös kuolemantapauksia. Meksikossa vierailevan 16-vuotiaan tytön Lanna Hammanin sydän pysähtyi liiallisten energiajuomien juomisesta kuumassa säässä. Lanan erittäin hyvä ystävä kertoo, että hienosti suomennettuna Lanna rakasti energiajuomia. Hänellä oli se aina kädessä. Tää jotenkin sai mut miettii, koska mietin itteenikin. Mulla on ollut energiajuoma aina kädessä. Ihan sama missä mä liikun, mulla oli energiajuoma, mietin sitä. Ja sit mä saatoin käydä myös aislatella jossain. Mä en usko, että kofeiinilla on semmosia tappavia terveysvaikutuksia, jos et sä vedä sitä ihan överimääriä. Et semmoista kohtuullista, mutta ei päivittäistä käyttöä. Koska kofeiinin poistumisen kehosta kestää noin 22 tuntia. Okei, no puhutaan sitten mun riippuvuudesta, koska mä voin myöntää, että mä olin riippuvainen. Mut jos te ette huomannut, niin energiajuominen näkyminen mun videoilla lisääntyi lisääntymistään ja tyyli joka videolla hörpin jotain energiajuoman kaltaista. Tai mainitsin ainakin energiajuoman videolla. Mä tein tämmösen pienen tutkimuksen, koska mä join pahimpina päivinä 4-5 250 millilitran energiajuomaa. Ja laskelmat meni näin. Tehdään laskutoimitus. Desilitrassa energiajuomaa on 32 mg kofeiinia. Yhdessä tölkissä on 80 mg kofeiinia. Joten se kertaa 4 tai 5 tekee yhteensä 320-400 mg kofeiinia. Ja mun painon mukaan suositeltava kofeiinimäärä on 150 mg. Eli mun kofeiinimäärä, mitä mä nautin päivässä, oli nelinkertainen. Siinä muuten sydän hakkas ja lujaa. Ja no, mitä mä päädyin tekemään tämän videon teille? Näiden liiallisen kofeiinimäärien takia mun kroppa myös alkoi oireilemaan. Ja mä huomasin myös itsessäni levottomuutta. Ja
No, nukkuminen oli vaikeeta, koska mun kehossa oli kofeiinia koko ajan. Jopa kun mä nukuin. Tai ainakin näin mä uskon. En mä tehnyt mun kropasta mitään tutkimuksia, mut... No, mä huomasin nää pelissä, missä mä olin. Mun naama hikos tosi helposti. Mun kroppa ei hionnut niin nopeasti kuin mun naama. Mä aloin tutkia tätä, koska mun siinä päivänä mun iho oli mennyt todella huonon kuntoon. Mun iho näytti tältä. Ja tää oli viimeinen päivä, milloin mä join energiajuomaa. Mä aloin googlettelemaan ja mä päädyin, että syynä on kofeiini. Mä haluaisin testata, että mä vähennän mun kofeiinin saantia nelinkertaisesti. Eli mä juon vaan about yhden kahvikupin päivässä. Eli mä lopetin energiajuomat kokonaan myös niin kuin mun muiden terveyssyiden takia. Hampaat sun muut. Ja mä oon huomannut eron. Mun kasvot ei hikoile läheskään enää yhtä paljon, koska mun naama ei jotenkaan hengittänyt silloin. Nyt mun naama hengittää ja mä pystyn myös elämään ja meikkaaminen on kivaa. Ja... No, mun kädetkään ei hikoo, mun iho on todella hyvässä kunnossa ja mä oon onnellinen, kun mä oon päässyt eroon. Ja tämän videon tarkoituksena oli myös saada sut näkemään kasvotusten nää vaarat, mitä näissä on. Ja en mä nyt sano, että kofeiiniä ei voisi juoda, koska kyllä mäkin käyn kahvilla välillä. Ja mä juon aamuisin kahvia, koska mä oon ehkä vieläkin vähän koukussa. Ja siitä voi päästä yli. Että sä voit lopettaa kofeiinin kokonaan. Päätin, että mä juon yhden kupin kahvia ja se on toiminut tähän mennessä tosi hyvin. Ei muuta kuin kokeilee ja toivottavasti tykkäsit videosta. Kommentoi alas, mitä sä tykkäsit tämmöisestä faktapommivideosta, koska tämmösiä ei varmasti mun kanavalla olla nähty. Mutta kiva, kun sä katsoit tämän videon. Mä nähdään ensi videossa, joka tulee toivottavasti pian salissa. Moi moi! Apua! Mä en tunne mun jalkaa. You're gonna move to that RD base.